Terve! Pitkästä aikaa tehdään taas video. Videoja nyt on ollut monta viikkoa, tai yli kuukausi viime. Viime videoista tein nyt oikein, ei ollut nyt oikein mielenkiintoa, ja viime viikon ja sitä edellisen viikon mä olin ajokoneella, ja se ei nyt vörkkinyt millään lailla. Se oli vähän niinku sökönä koko ajan. Siitä videoteosta ei oikein tullut mitään. Ja se työmaa oli vähän semmonen, että jumalaton alue tartti kiertää ja puita ei tullut kuormaa paljon mitään niinku edes kahdesta lenkistä. Se oli vähän semmonen ärsyttävä työmaa. Mut joo. Tosta tuli muutamia viestejä, että mitä, millaisia mokia mulla on sattunut tässä vuosien aikana. Niin. Ensimmäinen nyt mikä tulee mieleen, niin vanha firmas, niin Komatsu motolla, niin iso kuusekörilläs, minkä kaadoin, ja ei suostunut lainkaan lähteä sit tuo tulemaan vaikka millain koura kanssa härnäs sitä, ja koura irtos siitä puusta, kun mä vedin sitä itteeni päin sitä puuta, ja se karsintaterä osui suoraan tuulilasiin, raapasi siihen semmoisen kivan jäljen. Se oli niinku aika lailla semmoinen moka, mikä jäi ensimmäisen, tai mikä tuli mieleen. Se oli ihan omaa. No, kai sen saa laittaa harjoittelupiikki, että se oli aika alkuaikoin, kun motouraa aloitteli. Ja upotuksiin on tullut vuosien varrella ajokoneella ja motolihan molemmilla. Eikä sitten jo 2 viikkoa, kun mä upot ajokoneen tyhjänä. Ehtinyt myös peli paikalla. Se jäi jo pohjasta kannopäähän kiinni. Se oli kans oikein semmonen mieltä ylentävä tunne, että piti vähän niinku kiireapulaiseksi meniä. Se oli sitä myötä selvä se päivä sitten siinä. Sähkölinjoi motolmaa tiputtanut yhden ja se oli se vanha moto. Ja ajokoneella yhden, silloin mä olin ollut, olisinkohan ollut 10-11, ja isäuko 10-10 silloin harjoitteli. Siinä oli Viikkala nakkilas vähän aikaa pimeä. Piuhat meni poikki ja sieltä sammu telkkarit ja kaikki meni 1000 paskaksi. Että en ole sen jälkeen sen verran hyvä opetus ilmeisesti oli, että ei me äijä siitä mitään sanonut muuta kuin oikeastaan vähän naureskeli. Oli vähän niinku sukulainen vielä, keneltä meni telkkari ja tietokoneet, mitä kaikkea sieltä sitten meni, mutta tietysti minun vakuutus kaikki korvat. Siinäkin voi sanoa, että suku on pahin.
Sitten tota, letkujuttuja, niitä me on tullut tietysti vuosia aikaa vaihdettu sekä ajokoneeseen ja motoon, mutta ehkä nyt viimeisin nyt mikä tulee näiden vihreiden koneen kanssa noista letkujutuista. Karsintaterällä tuohon nosturityveen siitä lähtee nuo letkut tuosta renkaiden vierestä. Karsintaterällä siihen pieni skraidu ja se oli letku sitä myötä selvä. Ja no niin, vittumaisia letkuja vielä vaihtaa. Kyllä, vitu. Se on siellä suuri kaveri, se meni halliin. Oltiin onneksi hallin vieressä. Tai liki halliin töissä, mentiin hallin suoraan vaihtaa. Ja. Latvoi nyt tippuu, mutta se nyt on niin monen asia summa, että onko se oma moka vai pystytkö sä vittuja siellä on latvalla. Pystyykö siihen millain ennakoimaan? Kyllä se on laho koko saatana puu. Niin, tuohon tuli 3 viikkoa sitten tuli tuohon moton valoihin. Niin. Siihen tuli koivulatva. Kyllä se sen verran kolahtaa, että jos vähänkin oot väsynyt, niin kyllä yllättävän nopeasti kyllä uni häviää. Sitten on tota vanha firma aikainen jo oma moka, mutta tota, mä en tiedä mikä idea tällä oli, mutta tää oli Brasiliassa ollut englannin kielen opettaja, tää kaveri, ketä tuli aikuisopiskelijaa siihen. Sitten sinne töihin. Ja me oltiinko silloin sit Säkylässä töissä. Se jäi viikonlopukseen, piti mennä ajeleen sinne. Se oli tiputtanut kourallisen tukkiin suoraan Komatsu se ajokoneen nokkapelliin. Pakoputket solomusia. Konepelti solmus ja oliko turpokin. En ole nyt ihan varma, mutta kyllä siitä aika tappelu silloin käytiin, että ketä ne korvaa. Tietysti kouluun ne sitten korvas, mutta muistaakseni siinä oli vähän tahimista. Sitten oli toinen aikuisopiskelija samassa paikassa, vanhassa paikassa, niin tota, se oli muistaakseni ollut jossain onnettomuudessa. Se oli rajavartiolaitoksen töissä. Se tuli sitten aikuisopiskelijaksi tuonne Kullaalle. Sieltä sitten työharjoitteluun. Niin. Sillä kävi semmonen, se siirsi Loksetin 4F:ää ja tota, sillä jäi nosturi. Kuivalahdella, muistaakseni oli se, sillä jäi nosturi sinne ylös, en tiedä minkä takkiin, mutta Kuivalahdella, kämpä kaffet kuvalla, niin kaikki. Kaikki piuha poikki siinä matkalla. No, kaikkea sattuu, ei. Tarvinnut kysyä silloin, että miten meni noin niinku
omasta mielestä. Ehkä se saisi pienen vittulukuun. Itsellä vanhassa firmassa siellä oli vanha sisun lavetti ja Harjavallasta lähdin sen pääpelipaikalta hallilta ja ihmettelin Akkila Harjavalla välissä, että miten nuo autoilijat mahtaa vilkutella noita valoja. Siinä oli nämä rampit, mistä kone ajetaan kyytiin, niin oli semmoset vaijerilla muistaakseni piti toimia, mutta silloin siinä oli ainakin jotain probleemaa. Ne oli laskenut sit, tippunut maahan ne saatana rampit. Autoilijat vilkutti valoja ja sit mä pysäsin johonkin risteykseen tai johonkin liittymään tai B-alueen, mihin pysähdyinkin sit ja katsoin, että jaa, et siellä on saatana rampit alhaalla. On siinä voinut vähän kipinää heittää, kun kaksi ramppia laahaa asfaltin mittaan. No, se nyt ei periaatteessa ollut oma vika. Mut itten oli kuskina kuitenkin. Nyt ei sitten taas kyllä vettiä. Täällä on yhden kerran ok ajanut, vai kaksi kertaa. Kaksi kertaa, mutta siitäkin. Voisi sanoa, että en 10 vuotta. Vähän mutkasta tää puu tuntuu täällä olevan. Vähän joutuu pätkii lyhkäsempää tukkiin. Joo, tosiaan mä olin 3 viikkoa raivaamassa, oli vähän hiljaisempaa. Hiljaisempaa aikaa tuossa. Ja. Se on kyllä aivan törkeä hyvä, niin kuin ennenkin olen sanonut. Tykkään kyllä raivailla ihan pelkästään kuntoilupuolesta. Se on ihan vittu. Jos täällä istut se 10 kuukautta, 11 kuukautta vuodessa, niin ei välttämättä kroppa kauheasti kiittää. Tässä ei ole enää kauhean. Ei ole montaa 10 puuta enää jäljellä. Se olisi tää pala sitä myötä. Tai no on tuossa nyt vielä pieni suiru aukkoa tuossa vähän matkan päällä. Katsotaan mihin seuraavaksi tie vie. Jossa ammattilaisia ajokone- tai motokuskeja vapaana niitä ei ole, mutta se olisi kauhea innostus. No, tietysti se on vähän kirjoittamaton sääntö, ettei mistään ei, toisilta ei kuskeja viedä. Täällä tarvittaisiin yksi ajokonekuski lisää ja sit tarttis yksi motokuskikin. Pomo rukkailee vähän jossain vaiheessa noita kuskijuttuja ja me nyt periaatteessa yksi moto tuli sit lisää.
lisää, että yksi kone tai yksi moto siirtyy yhteen vuoroon. Ja tähän mennessä varmaan parhain tuurikaveri, ketä on ollut, niin se menee hakkaamaan sit uutta motoa, mikä tuossa tulee todennäköisesti tuossa alkusyksyssä, koska ne mahtaa tulla. Se menee hakkailee sinne, kun se asuu siinä. Asuu siellä päin, missä ne leimikot on. Ja itse tuurikaveri asuu kanssa ja suunnilleen. Paljon järkevämpi ajattaa sit sama kone kuskee yhdellä suunnalla, saatikka sit kiertää koko Satakunta ympäri ristiin rastiin. Mut näillä näkymin tähän tarvittais niin meikäläisen pariksi jossain vaiheessa. Ei oo pomo vielä mitään hakemusta mihinkään päin laittanut. Jos olisi innostusta ajaa tätä motoa, niin joutuis näillä näkymin mun pariksi hakkaamaan. Laittakaa pomolle viestiä. Viestiä menemään, jos on mielenkiintoista. Sitä ajokoneella tarvittaisiin tuohon koneella, mikä nyt perästää lajaa, kun se on ollut vallan yhdessä vuorossa. Yhdessä vuorossa oikeastaan koko ajan se kone tuo. Niin, siihen tarvitsisi toisen vuorokuskin hommata. Onko muurahaisia? Oh. Kuhina käy. Niin, 12-10. Se on se vanhin firmakone nyt kylläkin. Sekin nyt menee vaihtoon näillä näkymin muutama kuukauden sisällä, kun ne uudet tulee. Sanotaanko näin, että on kyllä jo aika. Siellä on 18 000 tuntia. Hetken päästä mittarissa se kyllä näkyy siinä koneessa. Silloin on kirjaimellisesti puuta ajettu. Mut joo, semmonen tuli mieleen. Ei muuta kuin hakemus kehiin. Tää on nää ojavarret. Tääkin palanen on tämmönen. Tää on täällä ojien sisällä tämä palanen. Todella moni puu, minkä teet tosta ojan vierestä. Aivan täysin laho. Sitten kun otat 5 metrin päästä tosta ojasta, niin ihan terve. Sitten latvalaho, mikä toinen tässä kuviolla. Jostain syystä. Ei vittu, onko siinä nyt sit just? Siinä itse asiassa tuossa viimeisessä kuilus oli latvalo. Vähän niinku meikäläisellä. Latvasta laho. Jos on muuten mä luin jonkun otsiko, olisiko se ollut viime viikolla. EU-komissio on luokitellut. En nyt ihan varmaksi mene sanoa, millaisen uutinen meni, mutta jos tiedätte, niin kommentoikaa tähän videoon. Jos se nyt
olisiko se voinut olla sillä lailla, että ne määritteli energiapuun tai jonkun hakepuun, minkä ne määritteli ei-uusiutuvaksi luonnonvaraksi. Kommentoikaa, jos tiedätte. Se meinaa, mä en löytänyt enää sitä uutista, että se olisi ihan mielenkiintoinen lukea, mikä järki tai kuinka köyhä järki on jollain. Jos jostain löydätte lähteen tai tiedätte paremmin, niin kommentoikaa. Kauhia mutta. Tuossa oli pieni ensi harvennus ja normaali harvennus ennen tätä aukkoa. Siitä tarttisi puhkasta ajoura varastoon, tai no tietysti puhkastu johuttua. Tarvii harvennuksen läpi ajaa nää puut täältä pois. Tuohon ja toisen puolen mä puin kaikki risut kasalle, jos siitä sattuu. Jostain kohtaa tulee semmonen kohta, että vähän meinaa toinen syrjä pettää, niin saa tosta kuorman päälle muutama risukourallinen, sitä aina heittää. Ei tuu sen enempää sit jälkiin tai juuri katko turha päin. Se on laho. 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 Olisi muuta ihan nättiä, mutta lahoa vähän turha paljon. Tuo on kyllä mitä tuossa katteli, harvennusta tein tässä aukoreunasta. Aika lailla alkoi olemaan keltaisena nämä kuusenlatvat. Kyllä oli aika lailla viimeinen aika tämä ennen kuin tämä olisi kuivunut pystyyn. Kuivunut tämä palanen pystyy, että sanotaan, että tämä kesän jälkeen olisi varmaan ollut aika kuivaa tavaraa. Noihin mokiivia sen verran, että tämä nyt ei ollut nyt oma moka, mutta taisin kertoakin siitä joskus jossain videolla. Oli edesmennyt vanhasta firmasta tuurikaveri, tai nyt tuurikaveri, työkaveri. Rauha hänen sielulleen. Ihmetteli, kun ei puu lainkaan kaadu. Tilti kasvaa, koitti väkisin kaataa ja ei saatana mihinkään. Ennen kuin se sit huomasi, että perkele, se on sähkötulppu. No, kaikkea voi pimeässä tuolla mettässä. Tai ylipäänsä sitä itselläkin kaiken maailman hullutuksia täällä sattunut ja tulee sattumaan. Niin kauan kun jotain tehdään, niin kauan jotain sattuu. Se on niin kuin ihan täysin fakta. Jos et sä mitään tee, niin ei voi paljon mitään sattuakaan. Yhden kerran vanhassa firmassa
en muista missä oltiin, kun Lappiteellä tai töissä. Oltiin vuoro tai vuorovaihdon tankkaamassa koneet. Koneet oli vähän niinku tien vieressä ja sieltä sit joku vanhempi rouvas henkilö, niin tulee pienen punaisen pökättis kanssa, ja se oli niin ahdas, että sen näki niinku jo pers silmälläkin, että siitä ei niinku ei voi mahtua ajokoneesta ohi. Tää väkisi se pikkusen punaises kanssa sit änkee toinen oja jo, tai toinen rengas jo oja sen. Se väkisi pungersi sit koneesta ohi ja peili jäi siihen autosta, mut ei perkele pysähtynyt. Ja ottiko niin luonnon päälle, minä en perkele odota. Sitten kun peili lähti, niin otti vielä enemmän luonnon päälle eteen, niin varmaan muuten poimit. Satana, peile ei saa kaupasta. Hyvä. Toi. Se oli ihan... Ja niin, no tosta ajokone... Hyvä. No, sekään nyt ei... No, moka ja moka. Ajokonet kun ajoin täällä. Täällä, niin tota... Tiel oli, tiel purku. Ja ei mitään puri, ensimmäistä tukkikuormaa varastoli. Ja lähdin sitten peruuttamaan kuorma kanssa muutama metri ja ihmettelin, että tää helvekko on se nyt ollaan kallistaa. Ja ehdeinkö sitten varmaan metrin tyyli kaksi ajamaa taaksepäin, kun ihmettelin, että ei jumaliste, että ei siellä pitäisi mitään kiviä olla. Mun mielestä ihan tasainen se oli. Mä ajattelin, että ei saatana. Ettei nyt vaan siellä ole mikään auto. Vittu, siellä oli Pemari kuski hytisi kädet ratis. Pemari siellä. Ei ollut liikahtanut senttiäkään siitä autosta, vaikka ajokoneen takatella lähti nousemaan konepeltiin ylöspäin, mutta se oli vetänyt niin paniikkiin, että se ei liikahtanut siitä mihinkään. Et ehkä siinä vaiheessa se peruutuskamera olisi ollut ihan kyllä niinku paikallaan. Et se oli semmoinen yksi mieleenpainuva homma. Joo, tää olisi tätä myötä selvä. Jos jaksoit katsoa näin pitkälle, etkä ole vielä tilaa ja lait kanava tilaukseen, niin näet yhtyymiä videoita jatkossakin. Nyt kun tää kesäkausi tästä alkaa, kunnolla päästään vauhtiin, tehdään lisää. Moro!